Morjens. Ollaan tässä Vehmasen kanssa dokaamassa ja hän tässä vastentahtoisesti viettää aikaa vituttaa. Niin kuin kissaa vaan voi vituttaa, häntä viuhtoo täällä menemään ja hermostuttaa. Noin. Näin se menee. No, ei se mitään. Koita tuon. Tänään testissä on tämmönen hyvin piskuinen pullo Kroatian Splitistä. Paikallinen tislaaja ihminen on tehnyt tällaista nokkosbrändiä. Ja se on nyt tänne sitten Suomeen saapunut ja tässä sitä nyt sitten ollaan. 38% on tässä alkoholia ja sanoinko, että 6 € ehkä oli maksanut. Desin pullo, joten ei mitenkään kustannustehokas, mutta jos tämä on tämmöistä käsin tehtyä tuotetta, niin onhan se sitten ihan jees. Ei tästä sitten oikein muuta selvää saa, joten lähdetään sitten vispaamaan. Niin, no. Tässä on sellainen raikas hyvä etanolin tuoksu. Eikä oikein sitten muuta. Veikkaisin, että tässä on semmoista ihan perinteinen vodka. Mielenkiintoista, miten tämä nokkonen tähän sitten nyt tuo mitään ja minkälaista. Mutta sehän selviää nyt. Totutusti huoneen lämpöisenä. Kaadetaan kurkkuun runsaasti. Tässähän on desi, että tämä varmaan menee aika pitkälti tämä pullo siinä ensimmäisessä kulauksessa. Noniin. Joo, kyllä. Pikkainen helmi sinne jäi. Raikas, hyvä. Oikein semmoinen kirvoittava etanolin maku. Siinä on varmaan semmoinen pieni nokkosen häivähdys. Ei ollenkaan huono. Joo, kyllä siinä on jotain vähän sillai maistuu Ekinaforsselle, semmoiselle laimeelle Ekinaforsselle. On hieman vihreä maku ja sellainen kukkea. Arvostan itse, että tämmöinen kirkas viina maistuu aika puhtaalle, mutta on tässä semmoista makua, hyvää jotain semmoista soundia. En tiedä, mihin tarkoitukseen tämä on niin kuin parhaimmillaan, mutta kyllähän se tällainen niin kuin kertaheitolla menee ihan hyvin. Noin. Joo, kyllä. Ekinaforsa siinä on kyllä sellainen päällimmäinen maku. Ei huono. Tulipahan testattua tämmöinen Kopriba. Ja suosittelen, jos Splitissä liikutte, niin maistakaa tätä. Kirjuneuvos otti yhteyttä tässä tänään ja kysyi, että haluanko maistaa kirjoja. Totta kai. Joten ehkä ensi perjantaina on odotettavissa jonkinlainen kiljumaistelu, mutta mitä kiljua se on, se selviää seuraavassa jaksossa. Näin päättyy aina ennen peukaloisten retket ja taotao lapsuudessa. Aina sai viikon odottaa sitä seuraavaa jaksoa ja mitä siellä sitten tapahtui. Sitä jaan nyt myös teille.
tämmöistä lapsuuden traumaa. Eipä muuta kuin hyvää Halloween-juhlaa niille kaikille, jotka Halloweenia nyt juhlivat, ja hyvää Halloweenia sitten niille, jotka ensi viikon viikonloppuna sitä juhlivat. Ja niille, jotka ensi tiistaina sitä juhlivat. Älkää möksättäkin, jos Halloween-juhlat peruuntuivat. Kyllä ne sieltä taas tulevat, ja aina voi vetää naamaan vähän maskia ja pistää tissit päälle, jos siltä tuntuu. Oikein hyvää viikonloppua teille kaikille ja nähdään taas. Hei hei!